perjantai-ehtoo, eli perjantai-ilta. Tänään on ollut kyllä niin vaihteleva kelit, että on satanut ja paistanut. Nyt taas paistaa. Niin kuin näkyy, niin piha on ihan lillingillä. Ja ollaan täällä Lapua Hellanmaassa oltu nyt 2-3 päivää. Sami siinä siirtelee tuota meikäläisen ajokkia. Ollaan tehty lähtöä täällä. Tuolla näkyy Sami ajokki. Ja tätä meidän tötteröä ajaa sitten Riita. Aipuukohan se tuosta. Tovi on tiukka sovitus, mutta katsokaa, kääntyvä teli on. Kyllä. Hyvin mahtuu. Tosiaan pikkuhiljaa alkaa olla se tilanne, että meillä on suurin piirtein yhdistelmät valmiina. Tässä on ollut nyt semmonen haaste, niin kuin aina lähtemiseen liittyy haasteita. Niin meidän piti lähteä ensimmäisen kerran jo eilen illalla. No, sitten meidän piti lähteä tänä aamuna. No, nyt me ollaan lähdössä tänä iltana. Lähdetään kurkkaan vähän tarkemmin tilannetta. Tosiaan Monsterissa on ollut iso remontti ja se teknisesti oli mahdollista, että se valmistuu mukaan, mutta siinä on tullut useampi vastoinkäyminen ja ei vaan kerta kaikkiaan tuu toinen monsteri mukaan, mutta toinen monsteri sen sijaan on tuolla jo lavetilla. Siinä on vielä niin sanotut siirtopyörät, eli se on vähän tuonne reppanan näköinen. Sami on tehnyt 3 päivää pakkauksia, ei omia, vaan firman. Ja yhdistänyt. No joo, ja näyttää, että ei siltikään riitä, että kaikki vähän on valmiina, mutta kyllä meillä on vähän päänumero 1. Tai en tiedä, onko se päänumero, mutta se kilpamonsteri, niin se joudutaan jättää vielä varikolle. Kyllä tuli liian paljon vastoinkäymisiä nyt, että spesiaaliosia siinä tulee, niin ei pystynyt kyllä valmistelemaan kaikki. Että se on nyt tässä vähän kaikilla niin kahtot, niin kaikki vähän miettii samaa aihetta. Että aika tulee täyteen ja nyt joudutaan luovuttaa. Mutta on meillä varaa numerissa. Niin, joo, ei se siitä jääkin. Joo, ei se siitä ja sitä ei ole ennen Kivimäen-showssa nähty. Ei olekaan, joo. Että se jännityksellä itse odotetaan. Mehän ollaan nähty monsteri, mutta semmonen, että se on vähän, siellä on joka pyörän navaassa pitää vähän peisereitä tehdä, oli navaat erilaisia ja kartaanet jäi nyt kumpikin jostakin jakolaatikon tai se on eri asennossa, niin kumpikin kartaani on 5 senttiä liian lyhyviä ja niin ruvetaan sorvaamaan ja jatkamaan niitä ja mielellään vielä ne pitäisi olla tasapainotuksessakin, kun ne on niin pyörii jumalattomasti siellä. Moottorihan on ollut käynnissä ja sillä lailla ja sähköt ja muut, että se nyt sitten kaatui tuohon voimansiirtoon, voisiko sanoa? Joo, ja ei se nyt ole sillä lailla kaatunut, mutta aika loppuu. No se. Nyt on vajaa vuorokausi, kun pitäisi olla esiintymässä ja ollaankin, ei siitä, mutta että se monsteri nyt jää vaan pois. Joo, pakko oli tehdä se päätös, muuten ei olisi keretty. Niin, sitten. Muuten oltaisiin peruttu. Niin, ja se ei ole mutta hyvä. Kova homma. Siellä on monenlaista on pakattu kyllä nyt. Vielä tehdään viimeistelyä ja justi sunkin auton tänne siirsi, että sulle tulee tämä kärry perään. Joo. On tässä nyt oikeasti 3 päivää jo tehty sitä lähtöä niin kuin intensiivisesti. Kyllä. Puoli vuotta noin muuten. Joo, no tähän kärryy vielä tavarat sisälle ja joo, pari rukkia viimeisiä. Varaosiakkaan nyt ei tule toistaiseksi niin paljon, kun ei ole tarvitse monsteriosia ottaa. Mutta vähän muuta. Mielenkiintoinen ja sitten kyllä nyt kovasti on tahtotilaa, se mä en ole vielä kuvannut sitä tänne kameralle, mutta semmoinen ohjelmanumero, minkä minä olen nähnyt silloin, kun mä olen ensimmäiseen stunttisouhun tullut ja olin äärimmäisen hämmentynyt siitä. Ja se olisi tarkoitus kaivaa naftaliinista ja minähän olen ollut 2011 vuonna ensimmäisen kerran katsomassa. No joo, ei se
mullekaan ollut joka päivästä. Mutta että, joo, ei, kyllä on mielenkiintoisia juttuja. On kaikkia. Että, ja vielä reservissäkin juttuja, mitä sitten ehkä vaihdellaan, ehkä päivittäin ja isompaa ja pienempää. Tai no isommat pysyy, mutta pienempiä voi olla tällä. Ja meille pienempiä ohjelmanumeroita. Ja sitten meillä on 3. kuski, joka ajaa 2 renkaalla. Sekin on ollut semmoinen spesiaalihomma joskus aikaisemmin. 3 autolla ja kaikki. Että. Ei mitään, käypä vähän tonttia kuvailemassa. Hei, mopopojat istuu täällä orrella. Käykö nostaa muuten, kun se hyvä olla? Niin, on aivan hyvä. pärjäätte siinä. Mitä te tänä vuonna teette? Minkälaisia pyöriä teillä on mukana? Supermoto stunttipyörät löytyy molemmilta ja sitten on vähän rossipyörää ja ehkä vähän pikkumopoa ja Ei oo mankia. silleen. Oo, meillä Onko ai Oo. että? Pikkumopot täytyy aina olla, niin pääsee aina itse fiilikseen, kun päivän tekee muita hommia ja sitten alkaa näytökset, niin pääsee pikkumopolla fiilikseen. Samurailla. Niin, Erkalla on semmoinen erikoinen peli, mä oon somesta nähnyt, niin kerro vähän siitä. Niin, mulla on sellainen Mikko-auto. Rossimopo, mikä kulkee sähköllä, että mä oon ruvennut tuohon vihreeseen siirtymään panostamaan, että pitää kilpikonna pelastaa, niin Aivan. sen takia pelkästään sähkömopoja. Eli jos ei muuten kiinnosta stuntsishow, niin tulkaa katsoa Erkan sähkömopu. Kyllä. Vaikkapa. Kyllä. No hei, kuka meillä täällä on? Tatu. Tatu, moro. Ja mitä Tatu tekee tänä vuonna stunttisoussa? Niin Mä ruuvaan rekkoja sen puolella. Joo, ihmiset maksaa ja tulee katsoa, kun sä ruuvaat rekkoja. Niin, mutta ne ei näe sitä. Ai jaa, että se on show-numero. No, meillä on nyt semmoinen yllätystekijä siinä, että pidetään se vähän, tai itse asiassa molemmat mun stuntit on vähän semmoisia yllätystekijöitä, että Okei, eli 2 ehkä ohjelmanumeroa. joo, että se Joo. ensimmäinen on vähän semmoinen miedompi, mutta hauska ja hullunkurinen ja sitten mulla on ollut vähän niin kuin hyvä nimikin tälle uudelle tempulle sitten ja varsinaisesti sitä ei ole kukaan edes tehnyt, ainakaan Suomenmaalla ja jonkunlaisia variaatioita siitä on toteutettu, mutta ei aivan tällä tavalla ja se tulee olemaan hieno ja itse tykkään siitä aivan valtavasti, että tuutte näkemään. Ei ole videota sitten vielä laitettu, että joka vuosi pitää olla aina jotain uutta ja rohkeaa. Aivan. Ei tämä muuten olisi Crazy Drivers. No, sinäpä sen sanoit. Erkka. Mä voin kuvailla sitä temppua, että rokki soi. Kovaa! Kovaa! Mikä ihme tämä on? Kirjoitappa kommentteihin, että mikä tää on. Siinä lukee vaan, että white. Viime hetken valmistelut. Muutama juttu tuonne. Pikkuhiljaa. Alkaa Valestoriakärryssä olla tavarat. Siinä on mun ajokki. Tuolla on Vesan ajokki. White. Ja tuolla on linja-auto. Tämä ransiitti ei tänä vuonna enää lähde. Se on pari vuotta jo uskollisesti kiertänyt mukana. Niin sillä on levähyskesä. Kello on tuon verran. Tämän perähän pitäisi vielä saada semmonen pikkunen kassavaunu. Mutta mä tain käydä nyt tekemässä eväät. Koska tässä vielä taas hetki kestää, niin me päästään lähteä. Ja sitten meillä on vielä ajomatkaa täältä. Semmonen 2,5 tuntia, jos kaikki menee hyvin. Toivotaan, että menee. Tadaa! Onko sulle jo valmiina? Oo, mä oon vähän niinku jo matkalla, kun mä vein jo kilometrin päähän auton, niin sai jo joku jono tehty. Sä oot tietenkin keulilla. No joo, mä oon opaskoira. No, mutta silloin me ollaan menty vähiten harhaan. Niin. Ja Joo. jos pikkuhiljaa, kello on varmaan 12:30 nyt. Joo. Alun perin piti lähteä vuorokausi sitten
Ja nyt ollaan jo lähdössä. Niin, Mutta tunti myöhään. Tää on niinku... Mitä mä rupesin sanoa? Vuorokausi on vaihtunut. niin on. Tänään on esitys. Niin on. Hyvin mennyt. Pikkujuttu. Joo. Vieläkö mahutaan kaikki tältä pihalta pois, niin sitten. Joo. Katsotaan milloin Sami saa editoitua ekan stunttikesävideon ulos. Ja... Voi olla, että menee. No ei välttämättä. Ei tiedä. Yritetään saada nopeasti. Joo. On näitä ennenkin tehty. Sujuus nyt kaikki muuten. Niin. Tulikohan meillä kaikki mukaan? Mut se on aina reissuun lähdössä, niin Montako ei voi rekkaa? tietää. Tai no 8. 1, 2, 3, 4, 5. Linja-auto 6. 7 taitaa olla nytkin rekkoja. Ja toiset 7 pienemmät. Niin. Toistakymmentä työntekijää ja toistakymmentä ajoneuvoa. Niin. Semmonen sirkus. Semmonen sirkus. Katsotaanpa myöhemmin. Ja näin vaan 3 jälkeen aamuyöstä rupeaa aurinko jo valaakeneen, tai eikö päivä valaakenee ja ajatukset töttöröityy. Olemme saapuneet Viitasaarelle ja ei koko matkalla mitään. Sieltä tulee lopulta kalusto. Oli siellä yksi siltatyömaa, että jos meillä olisi ollut Monstereissa leviät renkaat, niin ei olisi mahtunut. Mutta onneksi oli kuljetusrenkaat, niin mahuttiin. Vai mitä sanoo Sami? Eikö mennyt ihan hyvin matka? Niin. Osasit koko väli. Oon mä tosta Sometta ja meidän some vastaa. Hyvä kun on tilaa. Vois pelata vaikka golfi. Ruetaanpa peli. Olihan siinä... Meillä oli vähän tuurikin matkassa. Monsterissa ei ole nyt vielä isot renkaat Just paikallaan. kerkesin sanoa, mutta joo. Niin, se oli. Ja... Olihan siellä virkavaltakin, mutta eihän nuo ollut Ei, moksiskaan. vilikuttelivat vaan ja painelivat menemään. Niin, ne laittoi vilikun päälle, ne sai ajaa ylinopeutta. Joo. En tiedä. Saattoi tulla keikka. Saattaa tulla, joo. Mutta muuten meni ihan ja kalusto toimi vissiin Kello on kaikilla. nyt sitten 3.11. Joo, sitä kerkiää semmoset kauneusunet ottaa ja aloittaa sitten kentän tekemisen. Tai ainakin itse ajattelin. Niin, meidän asuntoauto tuonne johonkin parkkiin ja Niin on. kun otetaan varmaan kassa johonkin tuohon. Niin. Öitä. Öitä. No niin, ollaan päästy siihen malliin, että tässä alkaa olla viittavalle esiintymisaika. Käydään vielä tarkistaa. Me ollaan täällä tehty aamu ja päivä. Nukuttiin vähän välissä. Niin. Siinä on kassa. Ja täältä päästään sisään. Täällä on kenttä valmiina. Monsterissa on isot renkaat alla. Romuautoja on juurikin hajettu näytökseen. Romuautoja saa ilmoitella, jos missä päin liikutaan. Niin siellä on nettisivuilla ohjeet, että soittaa ja tarjota. Fanikioski on valmis. Julisteita. Popcornia on paistettu jo vähän lähtö. Sitten paistetaan vähän kohta lisää. Lakritsia on myynnissä. Kuulosuojaimia. Tänä vuonna meillä on uusi tarra-arkki. Tää on hieno. Tässä on monta eri tarraa. Siellä on pinkkiä monsteria. Tai Autodude monsteria, Valostore monsteria. Sitten on noita logoja. Ja sitten jos ei tämmöstä raaski ostaa tai halua ostaa, niin sitten on tämmönen pienempi tarra. Ja aurinkolase on vielä jäljellä ja muutamat nallet. Näitä ei ole enää kovin paljon. Ja sitten on somet haltuun sieltä. Tuubihuivia, lippalakkia. Ihan uusi lippalakki on siinä. Autodude lippalakkia ja Easy Drivers. Nää on kans loppuerä, ihan muutama jäljellä. Näitä ei ole kovin paljon.
Näitä on toki ollut myynnissä aikaisemmin. Näitä oli viime vuonna. Näitä on ollut useamman vuoden, niin niitä on nyt loppuerä enää, että ihan yksittäisiä. Tää on uutuus. Tuli muistaakseni viime vuonna. Ja DVDtä löytyy sitten vielä, jos haluaa katsoa DVDltä, niin sieltä löytyy vielä ykköstä. 2 on loppu. Tuolla on ihan uutta paitaa. Viime vuonna tuli tämä. Ja sitten niin sanottua vanhaa paitaa on hajakokoja jäljellä. Kello. Hiljainen, äänetön kello. Se on siellä. Oho. Huoltoon vienti tapahtuu nyt sitten trukilla työntämällä. Sitä ei turhaan käynnistellä tuota laitetta. Tuolla on semmonen sähkökäyttöinen motocrossipyörä. Tuolla on polttoainekäyttöinen. Ja siellä on lisää polttoainekäyttöisiä vehkeitä. Monenlaista häkkyrää. Tää on uusta, tää ei ole ikään ennen ollut meillä. Mielenkiintoinen nähdä mitä tapahtuu. Tuo on sivusta katsottuna aika erikoinen kampe. Sitten täällä on vielä semmonen spesiaalisen rekka. Sitä ei näy nyt. Ja tuolla on tosiaan tuo linja-auto tuolla takana. Joo. Kohta penkit täyttyy ja näytös alkaa. Sami ajelee tuolla trukilla. Samilla on aika paljon trukkihommaa. Kysytäänpä fiiliksiä. Miten menee? What? Miten menee? On tullut vähän nosteltua tavaroita ja vähän testattua autoja. Ja kokonaan se yhden vejon vein 2 renkaalla Pemarilla. Niin ja toisen vejon, mutta 4 renkaalla. Niin tuolla mustalla Pemarilla, joka on tuolla. Niin. Joo, se ei oo 2-rengasauto. Ei, on se sitäkin. Tarvittaessa. Noniin. Mutta ei kai tässä aika nopsasti vuoden tauon jälkeen muistettiin, että mitä nämä kaikki laitetaan. Mä en tiedä, onko tässä oikein mitään ihmeellistä. Mutta ei ole näin monta asiaa testattu, sen verran montaa numeroa tietysti tulossa. Jännä nähdä. Niin. Hieno kenttä saatiin Viitasaarelta käyttöön. No joo, ja hyvä asia. Tää helpottaa paljon. Kyllä, ja ei tarvi ahtaudessa. Sai vähän. Tai siksi se tulikin niin nopea kenttä, kun Selvä tehdä. niin, kun se on sitten sitä, kun on ahasta niin rekkojen siirtelyä, kiertää vaan ympäri ja koittaa, että kuka vuorolla ja ei mene ihan niin aina, niin täällä sai kyllä elää rennosti. Tämä on Ja. hyvä. Aamuista nukuttiinkin aika hyvin. Onhan me 6 tuntia varmaan nukuttu. No jos ei niin vähän. No sinne päin. 5-6 tuntia. Joo. Niin kyllähän se sitten loppupäivä menneekin, että eihän tässä Ei oo pitkä parin siirtymä. tunnin päästä show alkaa ja kerätään kamat ja muutet. Onhan täällä jo oltukin sitten. Joo, eihän tästä hirvalle oo pitkästi. Sähän oot tottunut tuota väliajia. No tulee tästä nyt jonkun matka. Okei. En mä tiedä, 100 kilsaa. Okei. Hyvä. Tai että reippaasti. Eihän, Mennään 80. lähtemään. Joo. Joo. Hyvä. Viimeistelyä vielä. Ja oikein hyvää iltaa Hirvaskankaan ABCltä. Olemme saapuneet tänne Viitasaarelta. Keli on kostea, että sataa, mutta onneksi alkoi vasta nyt, kun saatiin tässä vähän niin kuin leiri alustavasti rakennettua. Ja Samikin joutaa jo iltapalalle. Yksi kappale ransitiaua. Jaha, pieni hetki. Eipä se kerennytkään vielä iltapalasyöntiin, mutta eikö se nyt kohta ehdi. Kello on aika lailla 12 illalla yöllä 0001, eli minuutin yli 12 yöllä. Ja tosiaan Viitasaaren näytös meni oikein hyvin, että vettä vähän sateeli, uusi asfaltti, se on tosi liukas, niin se vähän haastoi muutamissa tempuissa, mutta vettä satoi oikeastaan vasta niin kuin loppuajasta ja ihan hetken aikaa silleen enempi.
Katsotaan nyt huomiselle lupaa vesisadetta reilusti, että miten sitten onnistuu, mutta se on huomisen asia se. Nyt sitten iltahommat ja sunnuntaina näytös Hirvaskankaalla. Se Apsin pihalla ja sitten me ollaan maanantai ja tiistai Jyväskylässä. Se on vähän semmonen välihuokaisu, kun siinä on 2 päivää samassa paikassa, niin ei tarvitse muuttaa sitten silloin illalla. Niin siinä jää vähän aikaa sitten huilata ja tehdä arkisia askareita ja käydä asioilla. Mutta ihmeenkin hyvin nyt sitten lähti tämä vuosi siltä osin käyntiin. Täällä on paljon viimevuotisia työntekijöitä. Se helpottaa ihan super paljon. Tiedetään jo valmiiksi vähän niin kuin, että mitä tehdään ja missä on ne omat paikat ja sillä lailla, niin se helpottaa kyllä tosi paljon. Mutta nyt mä syön tästä vähän iltapalaa ja lähden tuonne yöpuulle. Jatketaan taas. Ja nyt. Sillä kuvata omaa naamaa. Ollaan Jyväskylässä päivä 2. Kohta alkaa näytös tai esivalmistelut siihen ja tässä on tehtävä toimistohommia. Ja poppipankki ei toi. Joo. Rafio. LS-säkin on heti sen oloisesti tässä, ettei kyllä Niin. Edustavan näköisen. No, mä tulin tänne raivopäisin, että mä olisin seuraavaksi tämän uuden puhelimen särkenyt, mutta Maria pelasti niin. Mutta mä olisin saanut laittaa poppipankille lasku. Mä en pääse trafiin taaskaan. Niin. helppoja hommia. Niin, pitäisi kaikkia tehdä tunnuslukujen kautta. Kävitte tänään mielenkiintoisen paikassa. Oli kaikenlaisia herkkuja. No joo. Voiko kameran muutaman mukaan? kuvaa voi laittaa se tähän väliin, Joo. mutta ei tunnusteta sitä sen enempää, kun ei tiedä saako sitä oikein tunnustaa. Niinpä. Voiko sitä vähän vihjasta? Niin. Mutta Samikin sanoi, että rupesi jo tympäsemään. Että oli oli niin niin hienoja hieno. vehkeitä ja niin paljon. Ja lisää tuli, kun pihaan päästiin niin merikonttikaupalla. Meillä, niin, 1 kontti oli vielä tulematta. Eikö ne Japanista, kun ne tuli? Joo, Mutta miten ne oli vasemman puolimassa? Niin. siinä se juttu onkin. Okei. Ne on vielä harvinaisempia. Niin, eli siksi ne on niin vähän ajettuja, koska japanilaisethan se on niinku meille väärältä puolella Niin ajettava on. auto. Joo. Niin eihän ne on vaan ostanut se eurooppalaisen auton ja tuumannut, että vittu antaa paska olla ja 5000 kilometriä vienyt mittaria ja myydään pois. Niin. No, elikkä siinä on justiin se, joo. Se oli bisnesidea se. Kun nehän on ne JDM-autot, niin nehän on justiin, ne on aina oikeata. Joo. Ei siellä ollut yhtään oikeanpuolimasta autoa. No niin. Tai niinku ohjauksen. Joo. Laitetaan muutama kuvaa videoa sitten. Niin. Täältä Joo. me mennään sitten Piäksämäelle. Ja sitten Outokumpuun. Ja sitten ollaankin jo Juhannus Joesuussa. Tuttuun tyyliin. Meikö tiehaaralla? Sillä mä oon ajanut se monta vuotta. Eikä. Ja siellä meillä onkin ensimmäinen näytöksetön päivä ja se on joka vuosina tapahtunut jotakin silloin just näytöksettömänä päivänä. Niin katso, kuinka nyt käy. Joo, joku kaatuu vielä rengaskoneen kanssa. Elää nyt. No, rengaskoneen sen tukee ja sitten nurin. Joo, ja sitten joku on niin väsyneitä siellä, että ne nukkuu autotrailerin päällä siellä keskellä kirkasta päivää. Ja joku ajaa pyykkitelineen päälle. Niin! Ei Joku- paketista kertaa autosta, niin on pyykkiteline ja paskana. Niin kuin joku jättää sen etupyörän alle. Nee. Mutta tänä vuonna ei ole vielä, meillä jo 3 esitystä ollut, niin ei ole vielä kukaan hirveästi tölöminyt. Rymyyn. Joo. Eikä renkahjakaan mennyt, kun viime vuonna niitä meni yksi jos toinenkin niin per reissu. Niin. Raskaasta kalustosta. Joo. Tänä vuonna on valmistauduttu hyvin. Niin. Ja aurinkokin rupeaa paistaa, niin eikö tässä kohtaa aleta pitää vähän show? Musiikkivehkekin. Ja grillikin odottaa siinä. Niin joo. Kyllä makkarat pitää iltapalaksi saada. Yhden pressun päivä, vaikka ollaan 2 päivää. Voi, kyllä on päässyt katsomotta mutta nyt vähällä. Eipä noita, Täytyypä kunnostautua Joensuussa sitten kaikki. eipä näkynyt koko Katsomotiimiä. Niin, katsomotiimiä ja nuorisorikollisia ollenkaan missään. Näihin tunnelmiin niin jatkuu Seinäjoen viimeinen, ei Seinäjoen, kun Jyväskylän viimeinen päivä. Näin on. Joensuu ja ollaan juhannus vietetty täällä Joensuussa ja mä oon täällä nyt meidän täällä
backstageilla, niin asuntoauto on tuolla ja kello on jotakin 5 ja kohta alkaa. Tietenkin sitten niin 6 alkaa show. Katsotaan, jos yhtään pystyn kuvaamaan sitä showta tähän, kun tietenkin kun on esiintymässä, niin on vähän huono kuvata samalla, mutta yritetään. Yritetään nyt ainakin vaikka tästä rekasta saada sitten videopätkää. Tämähän on ollut vähän niinku uusi juttu. Se on vanha ratakilipuri ja olikohan 10 litraa kumminsia, 1200, 1300, 1100 heppaa. Niin aika hyvin pyörittää nakkia se. Onkohan se jostakin 80-luvulta, en ole varma. Mä yritin nyt laittaa tähän yhteen meidän stunttitemppuun niin kameran tänne sisälle. Se on teipattuna tuolla, että saa nyt nähdä pysyykö sitten. Justin selostus päälle, mutta yritetäänpä kuvata, jos saadaan tänään jotain matskua. Ennen näytöstä me yleensä pidetään semmonen niinku kyyditys, että monsterilla kyyditetään. Siellä on kyytiläisiä tuolla. Ensimmäiset 8 meni tälle iltaan. Lipunmyynti on käynnissä ja jonkun verran on jo tullutkin katsojia. Sammuu. Meillä on vielä tässä vähän lämmittelyajua yleensä, että pojat ajelee näillä mankeilla lämmittelevät. Me yleensä otetaan semmonen paraati tässä, että käydään niin esittäytymässä, että ketä meitä esiintyy ja niin poispäin. Että mennään vähän niin kuin auto kerrallaan ja mopo kerrallaan tuohon yleisö eteen ja käydään tervehtimässä. Seppo sinne luetteli turvallisuusohjeet ja semmoset se kuuluu asiaan. Sitten lähti Sami Lund liikkeelle tässä Viikin autoryhden Vymarilla. Ollut mukana monessa showssa meidän kanssa. Todella taidon Ösrallin kanssa tuntema Ylivieskan ylpeys. Ajaa rallia niin kahdella kuin 4 kehikkaalla. Hän oli siis Sami Wolfi Lund. Täällä on tämmönen rossihyppyri ja Atte ja Erkko hyppää autojen yli, tai autojen konepellin yli. Niin. Niin, siihen laitetaan noita autoja tosiaan. Ne lähtee hakemaan tuolta vauhtia. Katsotaanpas tästä hyppyä. Eillä menevä on muuten sähkökrossipyörä, että se on niinku semmonen sähköllä toimiva. Ei kuulu mitään muuta kuin suriin. Yli
Hyvin pääsi. Loppu auto keskeltä, ne otettiin tästä välistä. Ja sehän on hyvä silloin seisoskella ja katsoa. Jarrutusmatkakiri. Mulla on jäänyt paljon Mersun konetta. Aikamoinen matka. Se meni kyllä äskenkin niin liian tuosta, en tiedä kuinka siinä juontaa yleensä näitä ja Sepon kanssa. Meillä on niinku 2 juontaa ja Maria on toinen. Ja... Peukkua näytettiin kyllä. Siinä nyt vielä on melkoinen rivi autoita. Joo, se pystyy jarruttamaan. Taitaa loppua jo jarrutusmatka. No, vielä kerran ne aikoo yrittää. En tiedä, No niin, sieltä lähdetään sitten liikkeelle. Katsotaanpa niitten alastua. Ja molemmat tuu Kyllä ne ylipääsi ja sai pysähtyä. Uuden asentoon siinä. Ja loppuun asti mies pysyy katolla pelkin käsivoimin, mutta ei paljon muutakaan, hyvä yleisö. Seppo Laukkanen. Ja otetaan vauhtia. Ei! Ei mennyt. Tuleeko se kolainen näkejä? Tulee. Mitä nyt siinä kertoo? Mitä jo? Osumaan. On se hieno näköistä, kun yhtä aikaa kääntää. Sama toiseen suuntaan. Satasen romulla ja niin kuin näette, niin joskus vähän osuu ja tällä kertaa ihan huolimattomuutta pikkuisen, kun vähän ajatus herpaantui, kun olisin kuuntella tuota eturengasta, kun se läpäkki tuolla jo ensimmäisessä käänteessä. 60 tai 360 sieltä oli 360 lähti ainakaan lähellä. Kyllä, pieni jalkakoski. Onnekin tämä näyttää helpolta. Muuten tuossa asennossa, et sä ylitä kunnolla käyttää sitä kaasua oikealla tavalla ja sitten tasapainoa pystyssä. Se ei ole yhtään mitään ihan kevyt kulkupeli. No ei todellakaan. Kuolla tuohon kesken puhdiksen, mutta hyvä, että lähti vielä käyntiin. Se on kyllä komia tukkahulmuten ajella, kun katsojia on yleisössä, niin se aina motivoi. Ja tulkaa tauolla katsomaan näitä fillareita, niin on oikeasti aika paljon rakennettu tähän hommaan. No joo, Erkka sanoisi oikeastaan kaiken tärkeimmän, että hieno nähdä, kun porukka on yleisössä ja hyvä keli, niin silloin aina hauska päästään. Ja lähellä oli kyllä iso katastrofi Erkalla, mutta taidettiin selvitä tällä hetkellä pikkuisella remontilla, ettei mennyt 5000 euroa moottoriin, mutta on niinkin käynyt joskus. Tulkaa tosiaan tauolla ottamaan yhteiskuvia ja istumaan pyörän päällä, niin saatte vähän mopoilufiilistä. Kiitos. Ikinä nähnyt, kun kootolla mennään kahdella renkaalle, mutta nyt olisi tarkoitus teille näyttää. Sieltä sitten lähdetään tulemaan. Ja ensin Juha tulee näin. Ja hienosti mies pystyy autot pitämään ja menee koko matkan siitä. Ja sitten tulee Vesa perässä ja Vesahan on niin hyvä, että te näette auton pohjaa sieltä. Kyllä. Kuski on aika korkea. Tuolla perään. Haastavaa saa kummallakin tavaraa, mutta tuolta kun pustin ylös autoon, niin sitä voisi vertaisi, jos ajaa vaikka semmoista 2-3 metriä korkealla fillarilla, niin polkupyörällä. Tietysti lämpimään neuvottelua tehdään nyt, kun pitää liikkeelle. Aika peräkkäin tulla ja kiitetellä.
jäi. Siinä pitää olla tarkkaa tulla, missä kohtaa tullaan alas, ettei törmätä toisiinsa. Alas tulossa katsoin, että tuleeko ruuhkaa, mutta ei. Saa tulla ulos ja seisomaan kalan olevana. Ota päälle samalla virtaan yleisölle. Ja takaisin sisään. Ja sieltä tullaan sitten jälleen ulos autosta. Tällä kertaa päälle seisomaan kalan olevana. Auto päälle samalla ja lippu eteenpäin. Kyllä kaikki kolme. Auto pystyy tähän eli tasaisen osalta sitten liikkuvan auton päälle. Jotta vielä kannetaan kaiken mitä. Ei vaan. Renkaat sutiin, katsotaan miten se onnistuu. Kyllä se onnistuu. On se rallimies Mikko aivan kuin 4 renkaalla. Sami Lund. Näytäisiköhän kundi joskus vetää koko rallipätkän 2 rihtillä ajaa, en tiedä. AKK puuttu sitten, ei pojat näin. Mut seuraavana sitten Juha vuoro. Meillä on tauko nyt tässä menossa ja katsojat pääsee sitten tutustumaan näihin laitteisiin. Onko kiva numero, onko? Saa kuovittaa ja kaasuttaa. Muistapa kaasuttaa. Vesa sanoi, että saa sutata ja kaasuttaa, niin Vesa sanoi, että saa sutata ja kaasuttaa, niin mitä sä saat tehdä? Kyllä mä yritän sitä samaa, tai siis teen. Ei siinä ole paljon vaihtoehtoja. Joo, vaan Hassusti, jos ei anna kaikki. ilmassa ei oikein riitä pitoja, mutta kaasuta silti. Kyllä. Laitetaanko kamera päälle? Se on jo. Hyvä. Tarkistetaan nyt vielä, että on kamera päällä. On se päällä. Eli meillä olisi ideana, että Tatu ajaa tästä ja tästä hyppyristä ja lentää sitten tuonne, joka nostetaan pystyyn tuo auto, niin siihen mäiskis. Ja sitten käy miten käy. Nyt se on päälle, ei nyt läpi, mutta se päälle.
hyvä. Niin se voi noinkin käydä. Aikamoinen tärähdys ja siinä käy joka tapauksessa. Onko siellä kuski kunnossa? Aikamoinen tärähdys ja siinä käy joka tapauksessa. Kuski on kunnossa, sieltä tultiin. Niin? Joensuun keikka ja monta muutakin, niin miten se on mennyt? No tosi hyvin. Nyt ehkä jos en väärin muista, niin olisiko 7. näytös. Ja eilen oli ensimmäinen näytöksen päivä. Pyykinpesupäivä. No eilen oli pyykinpesupäiväkin, että 3. koneellista kun mä pesin, mutta on ollut hyvät kelit, niin on kuivannut sitä äkkiä. Joo. Tämä video varmaan tehdään tähän, haluatko jotakin muuta? Ei muuta kuin tulkaa kattoo tää show, koska tää on tänä vuonna entistäkin minusta hienompi. Ja kertokaa kommentteihin, mitä tuossa näkyy pätkiä, että mikä teidän lemppari on. Mun oma henkilökohtainen lemppari tänä vuonna on tuo drifting rekka tietenkin. Kyllä pääsee. Joo, ja asiakkaatkin sanoo, että kiva tulla joka vuosi, kun aina vähän erilaista. Niinpä. Kyllä. Ja on uutta ja on vanhaa, niin silleen Niin. niin on mielenkiintoinen. Joku numerot vaan pitää. Niin, koska sitten jos ne jää pois, niin sitten kaikki kysyy, että miksi sitä ei ole. Mä lähden vielä Lähdekö sä kyytiin? antaan kyyti.